Tällä videolla näytän, miten hagertipesuria käytetään ja kuinka se puhdistetaan käytön jälkeen. Imuroi tekstiilin pinta roskasta ja pölystä ennen pesulaitteen käyttöä. Pestessä vettä voi roiskua jonkin verran ympäristöön, siksi pesu kannattaa tehdä sellaisella alustalla, joka kestää vettä. Lattian voi myös suojata esimerkiksi pyyhkeellä tai muovilla. Pesun jälkeen tuote vaatii kuivumisaikaa noin 4–6 tuntiin. Erityisen likaisiin tuotteisiin voit käyttää hagertipesuaineen lisäksi SOS-tahranpoistoainetta. Sumuta silloin tahranpoistoaine pestävään tuotteeseen ennen normaalia pesuvaihetta ja anna vaikuttaa noin 10 minuuttia. Puhdista laite aina ennen palautusta. Puhdistusohjeet näet videon lopussa. Mittaa haluamasi määrä vettä puhdasvesisäiliöön. Lisää 1 korkillinen hagertipesuainetta per 1 litra vettä. Täytä säiliö enintään maksimimerkkiin asti. Säiliöön mahtuu noin 6 litraa nestettä. Aseta likavesisäiliö paikalleen, sulje likavesisäiliön kansi ja varmista, että se on kunnolla kiinni. Kiinnitä pesuaineletku ja imuletku kiinni laitteen etuosan liittimiin. Varmista, että ne ovat suorassa. Valitse, liitätkö letkut isoon lattiasuuttimeen vai käsisuuttimeen ja kiinnitä ne. Laita virtapistoke pistorasiaan. Laitteen sivulla on 2 painiketta. Oikeanpuoleinen painike käynnistää pesutoiminnon, vasemmanpuoleinen painike käynnistää imutoiminnon. Suuttimen alapuolella on painike, jota painamalla pesuaine liuos suihkuaa suuttimen toisesta päästä. Käynnistä molemmat painikkeet. Pese tekstiili kauttaaltaan painamalla suutin kiinni pestävään tuotteeseen. Pidä suuttimen painike pohjassa koko pesun ajan. Samalla kun pesuaine liuos suihkuaa tekstiiliin, suutin imuroi likaista nestettä likavesisäiliöön. Tarvittaessa voit käydä tekstiilin läpi useampaan kertaan. Tarkkaile likavesisäiliön täyttymistä. Tyhjennä se kesken pesun, jos lisäät vettä puhdasvesisäiliöön. Kun olet lopettanut pesun, käy tuote vielä kerran läpi pelkällä imutoiminnolla. Tämä nopeuttaa tuotteen kuivumista. Sammuta laitteen imutoiminto painamalla imukytkimestä. Jätä pesukytkin päälle. Jos puhdasvesisäiliöön on jäänyt vettä, kun lopetat pesemisen, se täytyy tyhjentää. Laita suutin likavesisäiliöön. Paina suuttimen painikkeesta, jolloin puhdasvesisäiliöön vesi tyhjentyy likavesisäiliöön. Lisää sitten puhdasvesisäiliöön noin 2 litraa puhdasta vettä. Älä lisää joukkoon puhdistusainetta. Laita suutin taas likavesisäiliöön. Paina suuttimen painikkeista vielä jonkin aikaa, jolloin pesuaineletku huuhtoutuu vielä puhtaalla vedellä. Näin letkuun ei kerro pesuaineen jäämiä. Sammuta lopuksi pesukytkin. Tyhjennä likavesi viemäriin. Irrota suutin letkuista. Laita imuletkun pää puhdasvesisäiliöön, jätä pienempi letku ulkopuolelle. Paina imukytkin päälle, jolloin vesisäiliö tyhjenee likavesisäiliöön. Samalla likavesiletku puhdistuu. Nosta likavesisanko pois, tyhjennä likavesi viemäriin. Huuhtele sanko sisä- ja ulkopuolelta, tarkista säiliön pohja. Pyyhi se puhtaaksi, jos se on likaantunut. Huuhtele kansiosa kraanan alla. Huuhtele vielä lattiasuutin ja käsisuutin vedellä viemärin yllä. Lopuksi pese pesuri siivousliinalla. Näin pesuaineen jäämät eivät jämähdä pesurin ulkopintaan kiinni. Irrota letku kokonaan laitteesta, valuta siihen mahdollisesti jäänyt vesi ämpäriin. Jätä likavesisäiliön kansi hieman raolleen. Kierrä sähköjohto rullalle ja laitat laitteen takaosaan. Kiinnitä käsisuutin ja lattiasuutin laitteen takaosan telineeseen. Laita letku pesurin päälle. Näin letkut ja laite tuulettuvat.